Nyt te ainakaan just tähän kohtaan te pimpparit enää pesää. Halleveriluuja. No mutta morjesta päivää. Ja tervetuloa tänne meidän pieneen punaiseen tupaan. Nyt ollaan palattu reissulta ja tukka on hyvin. Hei, nyt on jotain actionia. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. Naapurin setähän se siellä. Hei, tänään on pieni remppapäivä. Täällähän ei hommat lopu kesken ikinä. Meillä on tässä tämmönen pikku parveke. Tai terassi. Mikä sitä nyt pitäisi sanoa. Ja kuten näkyy, niin tosta pieni hetki. Käännetään kameraa vähän. Siitähän puuttuu muutama tommonen rima ja sinne on mennyt pimpparit tekemään hirmuisen pesää. Niitä on eilen tuhottu ja nyt pitää sahata oikein pituiset rimat ja sitten maalata ne punamullalla. Ja sama pitää tehdä tänne sisäpuolelle itse asiassa, mutta nämä on tämmöisiä ikuisuusproggiksia. Katsotaan mihin asti päästään tänään. Nonni. Ei muuta kuin pientä mittaushommaa ensin. Mitataan rimaa ja mennään sirkkelöimään. Rock and roll. Oulala. Yhdeksän kertaa 55,5. Ja vähän lisää vielä. Lisäs me on menossa YKK4V6C89. Noo. Melkein 56. Sit meneekin jo vaikeaksi. Eilen täällä tuli hieman ajeltua valmiiksi tämmöstä rimaa, sitä on tossa lisää, niin katsotaan miten tää hoituu. Tässä ulkomaalauspisteessä aika valmiina. Pieni pöly ei niin haittaa näissä hommissa. Laitetaan niin. Homma roppaa. Se on nää semmonen juttu, että tää löytyi tuolta jostain, en mä muista, salonliepeiltä, mutta ehkä pöytyään päin tai jonnekin, niin siellä oli semmoinen hullu Jaakoppi, jonka nimeä juuri nyt saa päähäni, mutta vuosikymmeniä leiponut itse näitä multamaaleja ja tämähän on sitä kuuluisaa itse ja haju on melkoinen, mutta hyvää jälkeä siitä tulee ja on riittosaa, niin katsotaan, että on vielä hengissä. Handut päälle. Joo.
mitä siellä on, niin sekoittuu, ettei sitten pääse homevalloilleen. Sitten aletaan hämmästelemään, mitä sieltä löytyy. No kyllä. Ai että. Kunnon myrkkyjä. Ei kun nimenomaan nämä kaiket ei ole myrkkyjä, vaan nämä on näitä luonnon raaka-aineita. En minä tiedä. Siitä se lähtee. Siinä niitä sitten olisi määrämittaan sahattuja ja muotoon leikattuja valioyksilöitä. Niin ei muuta kuin laitetaan tela heilumaan. Kuten arvata saattaa, niin sehän alkoi satamaan. Mutta onneksi saatiin urakka valmiiksi, äkkiä kamat kasaan ja karkuun. Pientä tihkua tosin, että ehkä tässä nyt ei ole mitään sen suurempaa hätää kuitenkaan. Mutta antaa noiden kuivahtaa tossa hetki. Täällä mennään nyt tonne häpeämään. Ja parin tunnin päästä niin läskistään noin seinälle. Joten pysy mukana. Taas mennään. Totuuden hetki. Katsotaan miten tämä onnistuu. Tähän natsaa. Ihan niin kuin joku olisi tehnyt nää tänne. En tunnusta, mutta hyvähän tuo on. Checking. Perfecto. Kyllä se siitä. No, ei me enää pimpparit siitä välistä. That's perfect. Seuraava ja seuraava. Nyt te ainakaan just tähän kohtaan te pimpparit enää pesää. Halleveriluja. Ja kuten kuvasta näkyy, niin oven smyykit ja systeemit, niin ne on tekemättä, mutta kyllä ne vielä tänä kesänä tehdään. Ei syytä huoleen. Rujo hommaa, mutta vähän myrkkyä ja en mä haluta tuohon oven pieleen kuitenkaan hirveän iso pimpparipesä. Otan rock and roll vaan sitten nääs. Lailla. On saatu yksi Stillmanien päivä taas ehtoon puolelle. Rimat saatiin seinälle ja täällä on valmisteltu sauna. Ja nyt on sauna ja sitten on vähän viihdettä ja untapalloon. Ja nyt just ei olla reissussa kuinka ollakaan, koska ei aina voi olla reissussa, paitsi joskus. Mutta täällä me nyt höyrytään ja tehdään kaikennäköistä hölmöä, niin kerro ihmeessä kommentteihin, että mitä hölmöä sä haluaisit nähdä. Onko täällä jotain, mitä osuu silmään ja haluat nähdä tai kuulla enemmän tai meistä tai meidän historiikista tai jostain muusta, niin ehkä me voidaan tehdä semmosia videoita. Jotain helpompaa, missä me editointiin 3 vuotta, koska ne oli välillä vähän tukalla niiden kanssa touhuta. Mutta seuraavaan kertaan. Ciao!